Jees, tervehdys luonnollisesti katsojat. Tervetuloa uuden videon pariin. Meikäläisellä on vähän nyt tullut videoita, tai siis liian vähän videoita. Mutta mulla on nyt jostain syystä vähän puolitoista viikkoa ollut niinku vähän semmoista taas masentuneempaa meininkiä meikäläisen elämässä. Niin streameistäkään ei tullut hirveästi mitään hyviä niinku mitä matseja, mitä mä olisin laittaa teille tai vastaavaa, niin mä ajattelin tehdä teille videon ammoboksi haaste, eli siis otan ammoboksia, mitä kuten sieltä tulee, niin niillä aseilla yritetäänkö loppumatsi, ei sä käyttää muita kuten. Mä yritän sitten miettiä, missä on ammoboksi. Kulmasta ei kuulu väistä liike siitä. Please, joku ammoboksi. Vähän jännittää. Sitä tulee pelkät heavy bulletit. Eli Shelleä ja Aaren kuteja. Varmaan parhaat mahdolliset, mitä hittoa. Okei, niillä mennään. Nyt oli kyllä munkkia meikäläisenä. Täytän oikeesti voittaa tämän matsillakin. Mä oon oikeesti niin pahalla päällä ollut niin kuin esim. Tänään. Että hittoa, jos mä häviän tämän matsilla mitä tunteisiin. Mitä tunteisiin tältä. Se olisi lurppi, joo. Tää on kaksi eri äijää. Haulikko tai joku tommikan olisi ihan hemmetin kova. Tää taktisesti antaa niitten mähistä ja mennään sitä. Jos se on hyvä äijä, niin pelkällä AK:lla vähän riskiä tästä mennä tänne. Ei näy mitään. No, huutaan me sillä välin. Kaveri tulee tuolta. Tää vähän taktikoida. Onpas kyllä hiljainen alku suoraan sanottuna. Totesiaksi vielä katsoa videoa saakeli tältä jalun jälkeen. Mä nyt oletin vaan, että mä löydän täältä jonkun tommikanin tai haulikon tai jotain, mutta se on tyhmä olettamus. Muuten ollut kyllä tuuria, josti näette luuttiin vähän. Nice, noin menee vallan mainiosti. Joo, lähetään mähiseen. Nyt mä oon pahoin, että te verran näin kauan. Me lähetään mähiseen. Vaikka ei täällä enää varmaan hirveästi hengiä. Sitten. Vaikea yrittää olla semmonen tosi iloinen ja positiivinen ja semmonen. Tiettäkö semmonen niinku let's mennään näin, että niinku hitto oikeesti. Sen verran masentavaa settiä on meidän. Tai puolitoista viikkoa, ettei jotenkin elämä, elämää haluta vähän tiessä. Mä oon pahoillaan, niin mä oon pahoillaan, että mä oon tämmönen hiljainen kasvu.
Outs. Renegade Raideri oli. Ei vitsi, vitsihän oikeesti mä haluan voittaa tän matsi. Niinku nyt on semmonen, vitsi mä haluan voittaa tän matsi. Mä varmaan hemmetin mä sen tavalla katsottavaa tällä hetkellä. Mutta on oikeesti tosi hyvät luut. Verrattuna niinku, että mä oon tappanut 3 äijää. Mitä aseita siinä on? Minä se just sanoin, että mitä mä voin tarjota kultaisen uuden haulikon. Sitten kun toi tippui, niin mä ajattelin, että mitä hittoa, tippuuko se uusi haulikon, kun tuli toi taktikal assault. Taktikal assault. Mä itse sanoin sitä koko ajan SMG, vaikka se on taktikal assault. Silloin tulee paha tapa sanoa uusi SMG. Ja miten sä teen mielestä AR vai SMG? Se on sen nimi assault, mutta... Tuo on ihan äkänen tuo taktikali kyllä puistuu. Peninen taktikali, en mä tiedä. Pidetään täällä, pidetään täällä. Täytyy kyllä myöntää, että niinku tulee mieleen niinku noin ammoboksit, mitkä on vaikeimmat ammoboksit, mitä voi tulla. Ei voi helpoimmat. AR plus hauliton heittämällä helpon. Sitten toinen niinku joku AR plus S, niinku light bulletit. Mikä todennäköisesti saa jomman kumman niistä saakeli. Se on onneksi ei rankas summoisia. Ah, siinä mä oikein kyllä rakentaa. Ei anneta sen haitata, ei anneta sen haitata. Kekeen. Mekälään ei ammu ihan hirveen hyvin tällä hetkellä, mutta tota, onneksi on niin pahe vastustaja, että ne olis rankastu mua sitä hirveästi. Mä oon päässyt aika helpolla. Verrata tossakin mä ammuin ihan ilmaisia. Ja no mitkä mun aseet olikaan? Ne oli siis... Joo. Mediumit ja haulit, joo. Mä todella toivon, että tykkää tästä videosta, koska mun katsojaluvut YouTubessa sekä Twitchissä on mennyt todella paljon alaspäin. Mä todella toivon, että tykkää tästä videosta ja tota, laittakaa ihmeessä kommentteihin, tota, millaista videota haluaisitte nähdä, koska en mä nyt halua heittää vielä pyyhettä kehään, mutta tota, mä ymmärrän kyllä, että meikäläinen on ollut ehkä vähän masentavaa kautta, vaan nyt heti niinku viikon puolitoista ja on lähtenyt tilaajia ja YouTubessa sekä Twitchistä ja tota, katsojaluvut on 3/3 pienentynyt melkein. Mutta mä yritän tulla takaisin. Laittakaa ihmeessä kommentteihin, minkälaisia videoita te kiinnostaa. Esim just tää tota ammoboksi haaste oli tota chatista striimasin ja kysyi, että millaista haastetta haluaisin. Mä en muista henkilön nimeä, mutta ehdotti just tätä ammoboksi haastetta. Eli tääkin on katsojan toivomus. Mm-hmm.
Aina katsot, paljon mulla on matskua. Sitten mä alkaa ottaa, mulla on niinku täydet kaikki, 500 kaikkea. Sen täysin sitä hittoa, tässä voi olla enemmän matskua kuin 500 kaikkea. Mä pelannut areenaa sen verran. Sellainen mindfuck. Mä en ajat oikeesti ja neidit. En halua niitä ottaa mitään riskiä. Mä en mennä ottaa sniperiä ijen väliin. Meinaa oikeesti... Mä en halua ottaa nyt snipusta päähän. Tosi moni kyllä nykyään vetää snipulla, niinku tosi moni. Että niinku soolossa tarkoitan. Yleensä aina, sanotaan top 10, niin yleensä aina kaikilla on sniput, yleensä. Mitä mä haluaisin tehdä? Tuo soundspani. Ei saa. Siitä tuli vähän hitmarkin tynkä, ikävä kyllä ei lämää. Okei, good fight. Miksi mä puhun sitä englantia? Kaikki katsoo jotain suomalaisia. Brain fart. Tää on outoa sinänsä tehdä videoita. Koska kun videoita kattoo kumminkin tosi paljon enemmän jengiä kuin mun striimejä, niin tuntuu kuin olisi niin kuin... Miten sen selittäis? Mä haluisin puhua niin kuin teille enemmän. Niinku niitä, jotka ei kato mua Twitchissä ollenkaan, katsoa vaan mun YouTube-videoita. Mä haluaisin puhua teille enemmän, kysellä enemmän teidän kuulumisia, teidän mielipiteitä pelistä, teidän mielipiteitä musta jne. Mut sitten niinkun tuolla noissa kommenttikentissä niinkun ei saa sitä samanlaista keskustelua jotenkin. Mä tekis koko ajan mieli kysellä, että hei mitä olette tästä mieltä, mutta se jotenkin tuntuu, että se ei oo tavoitettavissa niinkun. Twitchissä, niinku tietenkin striimissä on helppo kysyä chatin mielipiteitä ja näyttää YouTubessa jotenkin erilaista. Mulla on ikävä YouTube-striimejä sen takia, että pystyy niinkun vähän kaikkea mun seuraajien kanssa olla silleen tekemisissä niinkun. Jotenkin outoa. Se ei otti snipusta. Tää on, kun ei oo heavy bullet, tää on tää ongelma. Ei oikein vitti snipua hirveesti piikata takaisin.
Joo. Vitsi, tekis mieli pitää vaan QA-striimi YouTubeen puolelle, mä en saa. Twitch-partneri se ei saa. Jotenkin, en mä tiedä. Mä haluaisin koko ajan vaan kysellä, mitä sulla on, mitä sulla on, mitä niillä, jotka ei oo seurannut meikäläistä Twitchiä. Jotenkin tuntuu, en mä tiedä, tuntuu tosi oudolta. Keskitytään nyt tähän peliin. Laittakaa kommentteihin mitä jotain, niin mä kyllä luen sieltä, että teillä on ihan kaikkia kommentteja luultavasti en saa luettua tai ainakaan vastattua, mutta tai mä yritän lukea näissä kaikki kommentit. Mä vaan yleensä rupee tykkää ja kommentoimaan kaikki erikseen, koska sit se on mulla on vähän se, että jos mä kommentoin ja tykkään sitä kommentista, niin sit mulla on vähän, että mä haluan vastata ja kommentoida kaikkiin. Mutta kyllä mä luen yleensä aina kaikki kommentit. Jos ei mitään, miksi mä en ole vastannut noihin kommentteihin. Mä luultavasti kyllä lukenut ne. Mutta tota... Joo. Onks mua... Lausperia? Matskut. Halusin ottaa ne matskut sen takia, että mulla oli vielä ylimääräinen launchpadi, koska noi matskut olisi voinut pelastaa jonkun äijän pelin. Niinku heittämällä. Jolla äijällä se on ollut elämässä surkein peli, sillä ei matskua ollenkaan, se menee toheen nappaa tosta matskua. Pikkaan tosi nopeasti, mä en halua... Snipusta mä en halua ottaa päähän. Muuten mulla on kaikki oikeastaan ihan sama. Jos mä häviän reilun bullfightin tai näin, ihan sama. Snipusta mä en halua ottaa päähän. Se on kumminkin osa, että haastetaan, että mulla ei ole snipua, mulla ei heavy bulletteja. Täytyy vaan nyt pelata ilman snipua. Mä oon oikeesti varmaan hemmetin masentavaa katsottavaa. Mä haluaisin vaan avautua teille täällä videossa taas masennuksesta ja kaikesta. Mä tiedän, että moni kattoo mä sen takia, että mä sanon asiat suoraan. Ja puhun mun masennuksesta ja muista jutusta suoraan, mutta... Se on heavy sniperi kädessä, mä oon tosi varovasti. Kuuntele, että se jakkaa tota alas. Mulla on yksi launchpad. Haluaisin mä käyttää sen nyt? Joo, haluaisin sen käytän nyt. Asu yhden sekuntin.
kontilla. Ehkä V-kupeella. V-kupeella. Niin, mene siitä, mä teen video. Mä tuon kohta sinne. Mutta jees, se nyt meni toisella yrityksellä se haaste. Tuli vähän nynnyltyä tossa ja lähtenyt näiden Pulse vaikka joutuu trappia tai vastaavalta. Joo. Toivottavasti tykkäisitte videoista taisi yhtään ja tosiaan jos teillä on mulle jotain, jos te olette kysyä multa jotain, niin Twitch-chatissa kun tulee kysymään, niin multa saa yleensä vastauksin asioihin. Mä haluaisin puhua enemmän chatille, koska mulla on niin paljon vähemmän katsoja Twitchissä, että siellä ei yleensä hirveästi niin paljon tule keskusteltua. Ja jos mä yritän pitää kuvaa striimiä Twitchissä, niin ei niistä tule. Ei siellä vaan tarpeeksi jengiä. Mutta kyllä mä oon vielä jatkaa Twitchissä. Jos se menee ihan perseelle, niin kyllä mä tuun takaisin YouTuben puolelle, jos mä oon siellä vielä jotain katsoja. Mä tiedän, mutta musta puhutaan aika paljon legendaa tämmöstä, niin kun, että mä en tee mitään muuta kuin rakennan kaikki striimit. Se ei ole totta. Mä veikkaan, että ne, jotka seuraa mun aktiivisesti, tietää asian. Mutta toivottavasti nämä legendat ei niin kuin ole syy siihen, että mä koko ajan vähän ei katsoja. Mutta ei siinä. Toivottavasti tykkäisitte videoista ja muistakaa laittaa kommentteihin laittaa videoita ja haluaisitte jatkossa. Ja item shop, jos ottaa koodiksi pallo2, ottaa meikäläistä paljon. Tässä ei uida rahassa, kuten on valittanut monta kertaa. Kiitos tosiaan kaikille supportaajille ja näkyllään striimeissä ja näkyllään uusissa videoissa. Kiitos, että katsoitte videon ja hyvää illan jatkoa teille. Se olisi meikäläisen puolesta. Moro.